Super-Roo. Iso on. Ja. Täältä Brock Lesnar vastaa Roman Reigns, tämmönen hiljainen. Mestaruudet siis katsottiin, emme katsottu. Roman Reigns, Stardustin patista. Patu ottaa sieltä voittaa. Ja sitten. Battle Royale. Mahdottoman hieno päätös. Se, ei. Dean Ambrose. Randy. Ambrose. Kane. Wow, mutta Kane on ollutkin mestarina tästä. Nice. Tag team. Digi. Usot. Digi. Ei vittu, yes. Ei voita kukaan saatana. Mutta sitten, tämmönen pikkuhiljainen Merry Pride, let's do it, Hell in a Cell. Empullakin tulee olen triple threat. Kyllä. Minä, Randy ja Digi. Ei. Mä en voi hävitä silloin. Pupi pupa pupa pupu pupa pupa. Mä haluaisin, että sä voitat tän. Mutta? En, mitä? En, mä kyseenalaista tätä tietoa ollenkaan. Tää on tieto. This vain voittoisa. This is going to be suck. Some enus. Enus. Das enus. Cute. It's the WWE Champion. I sell match. Why is he coming first? It's champion. Champion comes last. Yes. Exactly. Undertaker is not a bota. Not a bota. Zombie. And zombies are slow and stupid. And... No, he buries people and zombies alike. No. Let's go. When you see the Undertaker, mut se oli ihan vitun eeppinen matsi. Miksi sen pitää aina päättyä tommoseen vitun jäätelöön? Tässä kerki. Tää on juon jäätelön kesä. Tappuli ehkä jäätelöön. Sä syöt niin kuin tehnyt. And he gets out of the ring. Stop me, this assault for the moment. You know, something that many people don't know about Randy Orton is that his time in the gym is what he considers to be his most private time. It doesn't take a genius to see Ryback spends a lot of time dedicated to physical wellness. But Ryback also uses the gym as a form of meditation. Ja nyt tuotiin saman tien aseekkehän. Ei mihinkä. Ei mihinkä, tää loppuu hyvin pian kuulla. Äskönen siis matsi oli, vitsi siellä tuli paikka. Mua harvitti, kaikki koska se olisi ollut hieno matsi. Ja siellä tuli meinaan Raipäkin superisko, Shellshockia ja Sweet superkikkiä ja Cold Bluta ja Last Rider. Ei Last Rider, Tombstone. Onks mulla, kato, mun stamina nyt tänne. Oho, sä vähän. Mä oon vähän tehnyt jotain. Sen. Kato, take care. Joo. Se on kun asialla tulee, niin siinä lähtee stamina mittariin ihan ensin kannalaisesti. Human wrecking ball might be more cerebral in his approach to this business than people realize and give him credit for. Mut mä toivon kans, että tähän tulee oikeesti nyt ihan jäätäviä momentteja. Tulee. Ei tule. Yhtä jäätäviä, kun mä olin pöksyt. No, kun jää hiilettä. Se on tommonen, tiiäks, kun mistä supermiel on sieltä planeetalta. Onko se kryptoneite? Niin. Kun on Kal-El. Se materiaali. Toi se Kal-El. Niin. Toi on Mika-El. No mitä vittua? Aja. Selvä. Aha. Pikku ihme kombat siihen väliin. Rupakki on saanut pataa, mutta sieltä tulee comeback! Dum! Ehtii! Yeah, right back! Mä en sanoa, että tuolta Takerilta pois, kun Taker on aika hyvä kunnassa. Ja sieltä vielä paukkuu. Boom! No? Ja Takeri tekee.
Ja hieno pysäytys ja siitä taas mennään. Ja nää jätkät on vetänyt tämmösen oikein, aika huikeen muutoksen tähän. That was quite nice. Vitsi, tuohonko ois päättyny, niin kunnon ultimate opportunity. Oho. Se on onnistu. Juhu, I fucking did it! We did it! What are we gonna see here? Kello on kohta 7. Ei mitään. Mitä sä teet? Oho. Jaha, jaha. Take your time. Very confusing when two dudes are on you. Siinä menee, se on pasmat sekaisin näin äkkiä. That was nice, Taker. This is nicer. Oho, oh. Where the fuck did that come from? Tää, sieltä tulee joku... This is not going well. No niin, ja sieltä portaat. Jaha, meat hookia haetaan siihen. Takeri heittää kun portaat tuota päin. Ei, kompastuuko portaisiin? Takeriä! Ja sieltä pöllii superisku Maverick. Kääntyy koko matsi. Noi portaat, jouluportaat on täällä jälleen. Niiden takia muuten mä vähän veikkaan, että se muuttui se matsin kulku, mitä se muuttui myös vaiheessa. Mä ajattelin, että... Ylös nopeesti. Mä toivon, että mä olisin saanut tohon. Tässä on vitun vaikea päästä tohon väliin. Niin on. Jaha. Huh! Se on siinä. Huon! Ei. Huh! Ja ei Taker nouse. Jaha. Mä mietin, että tuleeko ihan tällainen suflexi tonne, mutta ei tule. Tee jotain, Rybakki. Ota vaikka kiinni siitä, kokeile. Miltä tuntuu? Oh shit. Tai autat potkiin mua. Nyt toi jää seisoo tohon viereen. Win. These mind games. Oh, kun olis ollu noin portaisi. Really, Niki? Tulisiko sieltä? Jaha. Really? Ei mihin. Vähän aina köysiä päin, kun se nousee yleensä nopein. Vähän köysiä. Oho. Tää oli tää sun uusi liike. One, two, three. Polvelle. Oisit mennyt vuorata, vitsi olis nyt tullu hienosti silleen. Taikka se ois tuplaatteen, niin, molemmia ottais tätä vaan sen. Boom! Ja. Se olis hienoa. Shit. Kiksamma. Okei, okay, jäätö on. Joka suuntaan jäätö on. Oh, I have signature and finisher. Okei, okay, nyt mä en tiedä mitä sä teet. Sieltä tulee vielä double kill. Noi, ja sieltä sitten vielä paukkuu. Ei! Are you fucking kidding me? Shit! Saakeli. Pontte. Ei. Ei tää ota hieno Do something! Noi on välillä oikeesti, kun se ei tunnu niinku tekevän tai osuvan siihen. Oi helvetti! Mulla menee hermo. Here comes Ryback. Oh, reversal. Oh. And he
Tää on niinku vittu Charmanderin Bulbasaurin skurtilla. Mutta eikö Bulbasauri vaan? Eikö kuka se? Plastor? Eikö kuiri? Kuiritele. Niin se kuiritele. Joo. Kuiks taas jäätelä? Ei, nyt toi vaan odottaa, että se pääsee tekemään sulle jotain jännää. Oi hyvä! Nyt on paikka. Nyt on vitsi kääntö. Ihan täydellinen. Onko älä tee mitään. Tietenkin. Slap! Mitä vittua? Miksi kaikki on koko ajan kiinni? Jatka niin taistelu, tulee saada hyökkäille niitä vastaan, niin muistaa vaan sun... Joo! Muuta! Ei voi, ei voi. Ei, mä mietin jo, että pes ottaa sukki perään vielä. Voi! Ja sieltä. Okei, tää on ollut kans aika kova. No niin, jatkuu vaan. Jaa! Nyt Takeri syöksy. Hyvä saatana, se oli tulkka. Ja kääntää tilanteen täysin ja sieltä vielä sitten. Nyt on hieno. Ei helvetti, kun mä en koittanut tehdä tätä. Älä nyt! Hienolta näyttää tähän asti ja se on siinä. 1, 2, ei! Mitä? Mä ajattelin, että Takeri tekee kuin Randy Ortonin homman tuolla. Ei. Varastin taas signature. Oikein. Kato, kyllä. Mä rukoin, että mä osun tohon tolla. Vai niin singletellä. Niin. Mut kumman selätet? Sitten on kysymys. Ei vittu, kun se on mahdoton osua tossa. Miten se voi olla noin helvetin vaikee? Okei. Ei se väärin oo. Tää on ihan sairasta. Nicely avoided there. Oh no, Ryback still dazed. No niin. Mitä sä nyt tehnyt tuomari, jos kattelut ajasta? Joo, staminen hyvin on vähän niin tekee mitä. Sulla on kaksi finiseriä siinä. Jopakillaan siinä. Jaa! Okei! Double down. Ja Takeri kääntää tilanteen sieltä täydellisesti. One, two, my God, there's so much on the line here. Mä just mietin, että se ei kaa. Jaha. Takerillä ei ollut plääneen sulle nyt ollenkaan. A textbook reversal. Can he follow up? He's got a nasty looking object in his hands. What's he gonna do here? Hard shot to the gut. Hieno, kun olisi tuplattu joku tuoli päästä. That should do it. Get ready to see more damage. Big shot to the midsection. Wait, Tank. What's he doing now? Oh no. DDT on the steel chair. Oh man, what a move.
Vittu. Hyvä. Niin ne pöydät kääntyy. Mulla oli 3 finisheria tossa ja mitä mä tein. What the fuck, nigga? Taker took him sweet time. Peace. Oi, ja näytväkki pölliin. Ja tuolille ei ihan, mutta melkein. Voidaan kuvitella. Oi, toi meni tuolille. Yläköysi pommipuoli sun laivan maailmien. Mulla ei nyt ihan hirveesti semmonen ala, että mä voitan tän. Se on tuolla. Ihan vitun brutaali. Nyt. Mitä? Rybakki. What the fuck? Nyt on niinku semmonen... Mut sä pääsit Royal Rumbleen. Vittu tää. Miksi Rybakki seisoo? Mitä? Salaliittoteoria! What the? Oh my god! Nyt beat up the small guy! Vittu, mind blown! And I still have my rematch clause. Super Raw oli kyllä aika vitun... Super Raw oli vitun perseestä. Mikä vitun salaliittoteoria Raw. Tää oli handicap-matsi. Ensimmäinen. Ne salaili. Fuck! Toi oli ihan jäätävä. Welcome to SmackDown, Super SmackDown! Ja ensimmäisenä aloitetaan siellä hiljaisella kaksi jätkää, mitkä Reaperi on hakannut vittu alas rostereilla. Aloittaa ja just in ottaa sieltä voidaan. Jahan naiset ottaa, Brie vähän lämmittelee sinne Taminan kanssa ja sitten saman tien Armageddon Helena sieltä muijat ottaa ja Brie Bella pitää. Aika muija. Sitten Six Man Battle Royale Intercontinental Champion. Ray, ei vaan Jimmy vielä. Ohohoho! Ja sä sanoit, että jätetään Rocki pois. Boom! The Rock! Intercontinental Champ! Boom! Hell in the Cell, the Reaper, Daniel Bryan, fucking everything's great! Sä niin toivot, että mä vaan vittu kuolla. Mä toivon, että mä en kuolla. Mä toivon, että sä voit. Tänään. Jotta mä voin. On todennäköisyydet Royal Rumblen millään tavalla mahdollisuuden voittaminen. Se on nyt tällä hetkellä 7%. Koska mun se, voittomahdollisuus. Ja sitten se meidän nyt todennäköisyys, me tullaan tämän ensimmäisen 7 sisällä on oikein. Sitten jos sä voitat tämän tai häviät tämän, niin mun voittoprosentti putoi 0,4. Hei, mutta siis mun mielestä tässä kohtaa ei kannata masentua. Jos sä haluat niin kuin nähdä tämän Silver Liningin, niin sä voit mennä kattoon tuon Maverickin Royal Rumble history. Ja ottaa sieltä vähän aurinko. Mä olin NXT:ssä vielä silloin. Mä tulin NXT:stä vieraille, se oli debyytti. Saatana. Jaha. Sä katsotaan saako maski päälle. Pirvistele siinä, että mä oon nelinkertainen VVM-mestari. Tai Maverick on nelinkertainen VVM-mestari. Four-time WWE champion. How many times you have lost? That's it. 1, 2, 3, 4 times. But I have won it 4 times. So suck it, bitch. I'm Money in the Bank champion. WrestleMania main eventer. Winner of main event. Yeah. Satan. Onko sää? Kuinka monta main eventtiä sä oot ollut WrestleMania? Saatan. Mä en ollut main eventtiä, mutta mä en ole hävinnyt mestaruutta kertaa. Kiss my ass, bitch. The current. One of the longest training champions in SmackDown ever. And current. Second.
and was undefeated for a long time. Shut the fuck up. Jaha. On sillä Maverick-keiminen Marko... Sucked his own... Marko sucked his own dick. Marko to suck his own penis. Penis! Destruction and brutality rule the roost in this contest. Tota muuten kysyttiin, että mikä toi ihme tauppi. Mä en edes muista. Peveri. Niin. Puh. Another huge suplex. Se Fast and Furious 7. Honest traileri. Honest traileri. Katteli just tänään itse asiassa katteli. No jotain siis ihan. Mikä sun lempi Honest traileri ikinä? Wolf of Wall Street on. Mulla on 4 semmoista kovaa, mistä mä en osaa päättää. Ja sitten toi 50 Shades of Grey oli ihan hyvä. Se oli hyvä, mutta mulla on toi se Wolf of Wall Street 300. Joo, se oli hyvä. Robocop ja Top Gun. Mä oon ihan parhaa. Walking Jesus metaphor. But Jesus, this Jesus doesn't die for our sins. This Jesus who greatest in the death. Oh. Oh, se kaunis olo. Very beautiful. Mut se on oikeesti niinkun mun mielestä epäreilua sua kohtaan, että niinku muut ihmiset pystyy olemaan niinku sun kanssa samassa tilassa. Sä et oo ikinä saanut nauttia sun läsnäolosta. Joo. Mun mielestä se on väärin. Se välillä. Mun mielestä siitä pitäisi niinku sulle tukirahasta. Joku elämä Samille konsertti. Tehdään semmonen AI. Artificial Intelligence Sami, joka... Tuossa pihassa on joku paikallinen pumppu vetämässä. Hateless vetää tuossa noin. Siinä on kaikki takapihan pojat. Oi rivissä kattelee. Takapihan. Tää doorista. Yeah! Aatana. Jätkä vetää vähän vituun. Appansa, oi! Tuomarikin lähti peliin mukaan. Mutta tässä on toi paha toi, kun Brianilläkin on se... Se, juu. Joo, finisheri. Sillä on paha finisheri kanteerata. Niin on. Jaha, choklaan! Bum! He kicks out at two! Oho! Oi, jälkeen, oi! Meidän pitäisi tehdä tilaus. Mihinkä se on? EMP. Joo. Warfare. Mä tutkin vähän niitä palikoimaasia. Joo. Ja siellä on mä haluaisin sieltä vähän tilata niitä pelipaitoja. Siellä on yllättävän hyvät valikoimat niitä leffa- ja pelipaitoja. Kyllä. Ja sitten siellä on VV-paitojakin. Joo, mä kattelin itse asiassa joku päivä. Daniel Bryan paitaa ja Randy Orton paitaa ja... Häh? Oliko siellä Randykin vai? Siellä oli Randy paitaa, joo. Mitä vittua? Lesnarin paita oli ja... Missä on sillä se pääkallo, mikä sinulla on sillä, niin se on tässä rinnassa ja oikein Brock Lesnarin. Oo! Mulla oli pienenä semmonen Rey Mysterio paita. Mullakin oli, ja Undertakerin paita. Mulla oli Rey Mysterio vaan. Mutta mulla oli se, missä oli se iso, se niinku maskin kova. Mulla oli se semmonen jännä, se oli niinku katto sivun maasta, se yhdessä sitä markkinoilta varmaan vitun kopio. Tuo stamina tähän Bryanilla. Ja siinä cutter! Boom! Hei! Se on rehellinen. Rehellinen mies. Joo. You did it. I did it! Nice job. I did it! Adrian! Mä katsoin ne kaikki Rocky-leffat, mä rakastan niitä. Ei kantaa vittu tosta! Otti mun spearin vittu. Saatana! Nyt tuli tunnelmaa. Ei minkään tason tunnelmaa. Eikö? Ei. Se oli hieno, kun se tuli heti peräseen ja sitten se heitti sinne häkin seinään. Yeah!
Nyt on niinku momentteja. Perkele. Ja mun on pakko nostaa esiin VV:n tämän hetken Diva Division. Se on mahtava, se on niin viihdyttävä. Se on parasta mitä VV:ssä tällä hetkellä. Diivat vetää kyllä nyt. Ja se NXT:nkin sijaan nytten tulee matsit. Ja kuuliks sä mikä matsi sijaan seuraavassa takeoverissa? En just leikkaa. Diivoilta siis. 60 minuutin Ironman match mestaruudesta. Niin se tota Bailey vastaan toi, eikö se ole se boss? Joo. Sasha Banks. Joo. Aika kova, että saa diivat semmosen ajan. Vittua ei. Ja sitten se oli se matsi, se Charlotte vastaan se Bella. Niin. Kun se ei voittanutkaan sitä, kun se selättikin Brie, kun ne teki sen vaihdon siinä. Juu, se oli pikkasen tunteellinen. Kaikki nousi ihan hulluna ja huusi. Oli joku kaikki halusi, että niinkin häviää sen, ettei se viestä AJ-mestä. Ja se näytteli sen hemmetin hienosti sen, se muija, se Roo, sen, se Charlotte sen. Se oli niinku harmitti ja mulla tuli oikeesti ihan hirveä olla sen puolesta. Niin, fuck me. Vaikka mä ehkä en siitä hirveesti tykkääkään, olisin toivonut kyllä, että tuolla voittaa muutenkin, mutta... Täällä raiskataan porukkaa tällä hetkellä. Stamina ei oo se luonnonvara, mitä tällä hetkellä oikeesti viljellään täällä. Rohkeet käävä. En ton kanssa, joka on vittu finisherin kanssa tuo pyörii. Onneksi mä sain ton hymyn, mikä Samin kasvoille tuli niin kameralle. Mä voin sitä kattella siinä. Sorry, toi oli... Ei mitään, mä tiesin toi, toi ei ollut semmonen, että nautin, koska menetit ton vaan. Toi oli semmonen myötätunto sattuu. Toi oli niin perseestä, kun... Tuon oikein näki, että no niin, nyt tapahtuu tänne. Mä en nauttinut sitä millään tavalla, se oli semmonen oh fuck hymy. Tää on niin vammasta, kun ei heittele kunnolla täällä. Joo. Kun nää on tämmöstä vitun silmään raapimista. Joo. I like what I'm seeing here. This is entertainment! Yes, this is the one, this is the purest form. Se kysyttiin muuten kaikkia näköjen lempimatseja. Se authority, Team Authority vastaan Team Sana. Se oli kyllä vitu hyvä. Maailman paras matsi oikeesti tuli ikinä. Ja mulla oli kyllä toi... Mä tykkäsin siitä, mä en muista mikä WrestleMania se oli. Oliko se just... 2-1. Kun siellä oli toi Shawn Michaels vastaan Kurt Angle. Se oli ihan mahtava matsi. Shawn hävisi sen yöty. Mutta kuitenkin se oli ihan mahtava matsi. Ja sitten toi... Mä tykkäsin siitä, kun Ziggler voitti sen Money in the Bankin. Joo. Ja sitten se tuli Del Rio vastaan, kun kaikki huusi We want Ziggler. Ja sitten se tuli sieltä ja sitten se vei sen. Ja... Vaikka se oli lyhyt matsi ja semmonen, mutta se oli niinku... Se oli ihan... Mä olin se, yes! Juuri näin. En jumalauta, jää sitten tänne, just toi pyörii tuo. Come on. And he gets tossed back in the ring. And he's heading back in. Cesarollakin on finisheri, kaikilla on täällä vittu jotain hienoa tallessa. Nyt tulisko, oh my god, man. Mitä tapahtuu? Nyt mä en tiedä mitä mä teen. Mä haluaisin mennä nyt se. Hui. Oh! We have a finisher and soon another. Daniel Bryan ottaa 2. Ja se kantaa Cesarolle 1. Onneksi näitä jaellaan tänne. Joku normi otin ensin, että saatiin Singatoran. Ei mihinkä. Hyy! Singatoran. Ei vittu! No Singatoran. Moi. Niin onkin muuten. En muuten kattonut. Mitä?
Oho. Jaha, jaha, tota noin, niin joo. Mitä tapahtuu? Tuleeko joku luopumus? Ei. Mitä se tekee? Onks tää sen signature vai mikä vittua? Onko se signature toi? En tiedä mitä on, mutta jotain tapahtuu. We are in the Royal Rumble, buddy. And here's just some of the action we saw during the match. Shit's about to go down. And here's Harrison when he may be looking at the... This is the safety area. This is here. Here is your winner. I don't want to get that controller on my face. Mä menisin lyödä sun äsken naamaa. Okei, siis en mä siis, mä en se, ei sun syy, se ei ollut sun syy, mutta siis mulle tuli semmonen scenaario, että... I know. Vittu. Oikeesti siis, Sami tietää minkä mä oikeesti niinku kuohun nyt. Mähän haluaisin hakata niinku lattiaa reijän tällä hetkellä. Tää on hyvin. Ja koska... Tää on itse hillintää tässä. Tämä. The purest form. Joo, koska... Joo. Sitä... Okei. Mennään eteenpäin. Mennään aika hyvää tahtia. Mennään hyvää tahtia eteenpäin. Meiltä varmaan pitäisi rivarruis. Miksi mä painoin tätä? Mä haluan muuta hajottaa tämän mun puhelimen. Mä haluan laittaa tuon televisio. Älä muuten hajota sitten kuvaa. Mä haluaisin taittaa tuon kuvaruutun pois tuosta. Älä. Se on aika. Ei, joo. Mä haluan tappaa ihmisiä.